Nyt automaatti-ilmastointi Mareaan. Vain 3900. Yhtä ahkera kuin sinäkin. HP Laserjet. Olet pilannut lempipaitan. Rauhoitu. Näytä, miten sinun pesujauheesi eroaa nestemäisestä Arielista. En saa tätä paitaa enää koskaan puhtaaksi. Et saakkaan. Pesujauheellasi. Mutta tällä voit käsitellä tahraa niin, että se liukenee jo ennen pesua. Katso. Kaksi samanlaista rosvotahraa. Kaadan jauhetta ja vettä toiselle. Ja Arielia toiselle. Huuhdetaan vedellä. Ja näin. Tosi tehokasta vai mitä? Tätäkö paitaa, et enää koskaan saa puhtaaksi? Ostan seuraavaksi nestemäistä Arielia. Ja sinä, fiksu tyttöni, saat jatkossa pestä kaikki pyykit. Tule nyt Delta-auto. Osallistu kilpailuun. Voita Alfa 156. Tervetuloa. Tunnelma päin seiniä. Tiukkoja kurveja, nopeita mutkia sinun ulottuvillasi. Karting Center, Kokkola ja Seinäjoki. Jarrut! No niin, salkat marjankeru hommattaa. Tai eikö suole Mars? Pohjois-Suomen sähkö. Boy, he's a critical asthma patient. Nobody gives a damn about peace. 5.0 ET2. I'm really sorry. Here we go, please section.